onpa pahan näköinen melu tuossa. Sitä ne minullekin sanovat. Moikka ja tervetuloa tänne YleX:n ASMR-videoiden pariin. Trippi-albumin julkaisu Sanni Mestoila, moi. Moikka. Onks tää sun eka ASMR-video? Mitenkä vaivaannuttavaa tää on tän ensimmäisen 10 sekunnin jälkeen? Tää on musta tosi viettävä. Mä viihdyn tässä. Ihanaa. Koko trippi-albumi on täynnä biisejä, jotka on ulkomailta. Ja sen tähden mulla on täällä valtavasti asioita ulkomailta. Ja me voidaan kuunnella, minkälaisia ääniä niistä lähtee. No sit kuunnellaan vaan. Aika kiva ääni. Miellyttävä. Tiedät sä, mikä se on? Se on siis mun Espanjan tulijainen Vikin polttareista. Me oltiin 5 päivää Espanjassa. No millainen oli reissu? Kun tänne eläni. Ei ainakaan tehty yhtään biisiä. Me itse asiassa siellä polttareissa vedettiin pari restiinaa. Kommentoi alle, jos tunnistit biisin. Me paljastetaan set tämän videon lopussa. Yeah. Mitenkä muuten, kun joskus viimeksi kun me nähtiin, niin mun mielestä sä fiilistelit erityisesti, että sä haluaisit tehdä musiikkia Nashvillessä. Niin ootko sä saanut tehdä musiikkia Nashvillessä? Soittaa Ruisrockin keikalta. Anteeksi, mitä? Muisti, mutta muisti. Kyllä muisti. Okay. Mä en anteeksi kuulu sua ihan vähän kaukana. Olipa se hyvä. Anteeksi, en tiedä, tuleeko minulta röhö vai ei. Ei tullut. Muista silti tilata kanava. Saat röhöt jatkossa. Aika kova. Kotikatukortit.
stereokuva. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Oot sä kova pelaa korttia? Kyllä me jätkeen kanssa keikkabuusissa pelataan korttia aina silloin tällöin. Mitä lajeja? Ristiteiskaa muun muassa. Osaat sä korttitemppuja? En. Mä osaan muutaman. Voitto tulee numerolle. 18. Ei se voi ikinä pysähtyä. Pitää olla vaassa. No niin. Nyt. 27. Choco. Mitä Sanni? Koprinivitsiva. Zagreb. Nosto. Mesto. Tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että sä oot käynyt tässä yhdessä paikassa. Nimittäin pulassa. Totta. Olen ollut pulassa. Kommentoi alle. Jos sinäkin olet joskus ollut pulassa. Sinä, Sanni, teet työksesi musiikkia. No, mitä mietit? Teetkö koskaan? Sillä tavalla, että inspiroidit jostain tällaista äänestä ja lähdet tekemään musiikkia. En ainakaan
yksittäiset äänet inspiroivat sinua tekemään musiikkia? Semmoista herättävät tunteita. En tiedä, miten ne olisivat, mutta puhun kirjakieltä, koska sinäkin puhut. En tiedä, mitä tapahtui. Saisinko yhden maatuskan? Let's get it.